tarpeethan täällä on ihan loputtomat. Et ihan sama mihin käännyt, niin siellä on uusi tarve. Tämä maakunta on siis lähellä Sudanin rajaa. Ja Sudanista tällä hetkellä tulee sodan takia paljon ihmisiä, sekä sudanilaisia pakolaisia että sitten Sudanista palaavia eteläsudanilaisia, jonka myötä tämän alueen infrastruktuuri, vedenjakelu, terveydenhuolto, kaikki palvelut on hyvin pitkälti romahtamispisteessä, jonka takia me ollaan täällä. Me tuetaan tällä hetkellä tämän paikallisen sairaalan pediatrian puolta ja synnytysosastoa. Ja sen lisäksi meillä on 2 semmoista etäklinikkatiimiä. Äitiyspuolta me ollaan alettu tukea siellä sairaalassa ihan viime aikoina, koska sen pediatrian puolen kautta huomattiin, että täällä on paljon huonokuntoisia vastasyntyneitä ja paljon se huonokuntoisuus liittyy niihin olosuhteisiin, mistä niitä synnytyksiä hoidetaan. Tarpeethan täällä on ihan loputtomat. Et ihan sama mihin käännyt, niin siellä on uusi tarve. Että niitä on paljon, mutta sitten samaan aikaan täällä on tosi paljon ihmisiä, jotka tekee todella kovaa työtä sen eteen, että pystytään auttamaan tätä yhteisöä. Ja ennen kaikkea mä puhun näistä paikallisista ihmisistä, näistä ihmisistä, jotka on pitkään kamppaillut näiden puutteiden kanssa. Se luo uskoa semmoiseen hyvään ihmisyyteen. Se oli ehkä se viesti ja se terveinen, mitä mä halusin välittää.